Islamin lähteissä ei kerrota syytä Jeesuksen neitsistä syntymiselle, mutta enkeli kertoo, että Marian pojan nimeksi tulee antaa Jeesus, tai oikeammin Isa. Islamin Isa on Messias. Hän puhuu jo vauvana. Hän on Jumalan henki ja Jumalan sana, ja hänelle annetaan Injil, eli evankeliumi. Muslimit uskovat, että tämä Jeesus Isa oli muslimi, ja että se Injil, jonka hän sai, ei enää ole keskuudessamme, tai ei ainakaan sellaisenaan. Islamin lähteissä on monia aiemmasta kirjallisuudesta ja raamatusta tuttuja nimiä ja nimityksiä, mutta niiden merkityksiin ei puututa. Esimerkiksi Jaakobin nimen muuttaminen Israeliksi tai Messias-nimityksen merkitys, näitä ei avata. Koranissa Jeesuksen äidin Marian sanotaan olevan Aaronin sisar ja Imranin tytär. Tämä eroaa Raamatun Marjasta, joka ei ole Raamatussa mainitun Aaronin sukua ja joka eli 1000 vuotta Aaronin ja Mooseksen jälkeen. Jo pelkästään Jeesuksen syntymää ja Mariaa koskevien erojen vuoksi, itse kun keskustelen muslimiystävien kanssa, teen eron kristinuskon Jeesuksen ja islamin Iisan välillä. Voimme hyvin keskustella siitä, kuka tämä Isa on ja kuka Jeesus on, mutta kristinuskon näkökulmasta emme keskustele samasta persoonasta. Toinen on profeetta, toinen on Jumala, joka tuli ihmiseksi. Hyviä kysymyksiä pohtia yhdessä muslimiystävämme kanssa on, miksi Iisan nimi on Jumalan henki ja Jumalan sana? Ja jos Jumalan sana on ikuinen eikä luotu, eikö se tarkoita, että Jeesus on myös ikuinen, koska hän on Jumalan sana? Ja miksi Isa syntyi ihmeen kautta neitsyestä? Ja mitä Messias tarkoittaa? Nämä kaikki nimitykset kuvaavat Jeesuksen jumaluutta kristinuskon näkökulmasta. Nimellä on merkitystä Jumalalle. Hän itse ilmoittaa ihmiselle itsensä useankin nimen ja nimityksen kautta. Hän tuntee jokaisen luomansa nimeltä. Ja Jeesuksen nimi on Raamatussa kaikkia nimiä korkeampi, nimi, jota kaikkien tulee kunnioittaa.